Amerikkalaisten tukikohta Wiesbadenissa on kuuluisan ilmasillan tärkein lähtökohta. Täällä lastataan lentokoneet, jotka ovat varustaneet Berliinin ruokatavaroilla siitä lähtien, kun venäläiset aloittivat Saksan pääkaupungin saarron. Lentävälle miehistölle suodaan vähäinen lepo joka matkan jälkeen. Työ on raskasta ja se panee kovalle koetukselle sekä miehet että koneet. Lentokoneiden päälliköt kutsutaan vuorotellen keskusasemalle, missä annetaan lentoohjeet. Jokaisen lentäjän tulee silmät ummessakin osata ohjata koneensa läpi ilmakäytävän, jonka kautta Venäjän alueen ylilento on sallittu. Joka kolmas minuutti lähtee lentokone, oli sää mikä hyvänsä. Mainittakoon vielä, että ensimmäisen 6 kuukauden aikana kuljetettiin ilmasiltaa pitkin 700 000 tonnia tavaraa ja suoritettiin 55 miljoonaa lentokilometriä, mikä on sama kuin 1400 kertaa maailman ympäri.